Kolmas kerta toden sanoo, nyt ollaan Ismete-hommiin menossa, ehkä jopa viimeistä kertaa tälle kautta, koska no syyn periaatteessa on se, että vaikka jäät varmasti vielä kestää, niin syötti kaloja. Ei ole kuin vaan tähän reissuun. Ja jälleen kerran mennään samoilla syöteillä kuin viimeksi, eli niitä lapasen kokoisia lahnoja ja ahventa. Ja tämän pitäisi olla nyt se unelmien kalapaikka. Ja mistä syystä? No, se on vaan mun keksimä. Mä en ole täällä ikinä käynyt, mä en yhtään tiedä tästä paikasta yhtään mitään, mutta tämä on se unelmien haukipaikka. Niin mennään nyt testailemaan vielä ja harjoitellaan sinne haukihaastetta varten. Haukihaaste. Deu. Mulla on haukihaaste paitakin päällä. Mutta, joo. Tossa on noi kamppeet muuten. Pitää päättää. Tietenkin tää on niin hauska aina, kun tätä tavaraa on niin paljon. Ja sitten kun yrität sulloa ne tonne autoon ja autosta pois. Ja sitten noi koukut on sun sormissa ja vaatteissa ja joka paikassa. Niin ai että on ihanaa. Sulla on ihan semmonen keväinen fiilis aina siitä. Mutta juu, no niin. Nyt lähdetään marssit tuosta metsän läpi, se siintää se järvi tuolla ja aurinko nousee, niin ei muuta kuin vaan syöttäjä sitten veteen ja katsotaan mitä nousee. Ai ai. Toi syvyys. Toivotaan yli 2 metriä. Hei. Hei. Jos tossa olisi metri. Siinä on se 2 metriä. Jes, me voidaan kalastaa tässä. Jes. Hyvä. Tätä on sieltä vanha tuttu lahni. Sinnehän menee, sinnehän menee. Mulla on edelleen käytössä muutama näitä kaupan ja sit mulla on noita itse tehtyjä. Tää on tää tee niinku Tuomas. Tai Tappio. Se on ihan miten sen haluaa tulkita. Koitetaan tiirailla. Vähän noitakin tuolla on jo 4 settiä pyynnissä. Että ei siellä ole kala. Olin kuulevinani kyllä kilahduksen, mutta se voi olla noin tintit ja muut kuin pyrstötiaisella esimerkiksi on semmonen helmeilevä ääni. Paljon kevään lintuja nyt liikkeessä. Kevätpuuhat niilläkin.
sanotaan, että vähän motivaatio alkaa olla vähissä. Tämän piti olla se unelmien paikka, mutta tässä on vaan auttamattomasti niin matalaa, että näin lopputalvesta. Mä oon varma, että tässä on haukea, mutta kun jäät on 60 senttisiä, tässä on just nyt 2 metriä vettä. Tossa on pohja, tosta metri, sieltä toinen. Tässä on se 2 metriä. Mulla on syötit tässä, että mulla on täkyä 2 metrin reijässä ja sitten on 1,5 metrissä. Mutta sitten kun tästä lähdetään laajentaa aluetta, niin se menee metriin, mikä tarkoittaa, että jään alla on vettä 10 senttiä. Enää ei siihen voi virittää täkyjä. Et mä en ymmärrä, että jos ne hauet ei tässä niin kun talvehdi, niin onko ne juman kautta siellä niin kun tollasessa vedessä? Kai ne sitten on. Mä en tiedä, aivan hullua. Että kyllä mä tiedän, että tässä on oltava haukea. Tekis mieli sanoa vaan, että ei täällä ole haukea, lähdetään kotiin. Mä tiedän, että tässä on haukea, kun mä oon nähnyt, että hauki elää aivan uskomattomissa lutakoissa, niin ei se siitä niin kuin ole kiinni. Että kyllä tää on selvästi suurhauen paikka, mutta se, että onko tää sitten enempi alkukauden paikka ja kesäkohde, niin se voi olla, että tää on vaan niin kuin liian hankala yksinkertaisesti kalastaa tälleen loppukaudesta. Että mä tässä 1/2 tuntia nyt pitänyt syöttejä ja vielä on aamu. Ja siis pilkilläkin aivan hiljaista, ei nykyä. Ja mä kyllä niin kuin mietin sitä, että hitto, pitäisikö pakata kamppeita, katsoa joku paikka vielä, että kun tässä nyt vielä potkua on ja pikkasen on nälkä, kun mä sen aamupalan skippasin, mutta jos nyt joku kala saataisi jostain, että voitaisiin sillain niin kuin lopettaa tämä pilkikausi silleen edes jotenkin järkevissä merkeissä, kun tämä on ihan uskomatonta, että tämä on nollareissun perään. Se toki on se riski näissä uusissa paikoissa, että kun ei voi tietää, mutta kun musta taas jotenkin se uusille paikoille meno on just se glue, se on just se thing, se on just se niin kuin, se on niin huikeeta, kun pääsee ne ekat reijät kairaan sinne uudelle paikalle ja oppii tuntee uusia vesiä, niin se on jotenkin just, se on parasta, niin sen takia mä tykkään käydä uusilla paikoilla, että löytäis vielä aina niin kuin paremman paikan ja tälleen. Et vaikka mä oon löytänyt hyviä paikkoja, niin sit kun mä oon käynyt niillä pari kertaa, niin mä haluan aina mennä sit sinne seuraavaan. Mutta nyt on niinku, sanotaanko, että huonoja kortteja kyllä pelattu tässä näin, että ei voi muuta sanoa, että nyt täytyy kyllä hio suunnitelma. Musta tuntuu, että mä kohta pakkaan kamat ja ryömin tonne autolle, kirjaimellisesti siis ryömin tonne autolle takaisin. Se täytyy kontata meinaan toi metsäpätkä parista syystä. Siinä on tosi pitkälle asti vesi noussut tonne tuommoista, tuossa on sitä suorantaa, niin uppos, kun tulin ensin, niin uppos sillä lailla, että kastui sukat pikkasen, kun en nyt laittanut pilkkisaappaita. Ja siis siellä on lunta niin kuin tuohon niin kuin puoliväliin reiteen, niin vieläkin, vaikka se on painunut tosi hyvin. Se ei ihan kanna se hanki, se on tosi raskas kulkea, kun sä astut siihen, se hetkeäkään kantaa ja sit sä rysähdät siitä. Niin mä niinku, mä konttasin siellä ja vedin pulkkaa perässä, niin mä ajattelin, kun mä tuolta tien puolelta tulin, että hitsi jos nyt joku ajaa tuosta vaikka pakulla, että se yläviistosta näkee, että aha, siellä on pilkkiällä lähtenyt vähän viime iltana vähän lapasesta, tai sitten lähtenyt aamu oikein runsaallaisesti liikkeelle, että mennään jo nyt nelinkontiin siellä järvelle, mutta ei siitä onneksi kukaan tullut, ei kukaan huomannut mua, mutta joo. Ennen kuin se lumi pehmenee enempää, tänään tulee taas lämmin päivä, niin voisi melkein lähteä, että päästäisiin livohkaan tästä paremmille opajille. Mutta mulle ei vaan nyt ole mitään käsitystä, että minne mä lähtisin. Mä ehtisin kyllä vielä jonkun toisen paikankin käydä koluamassa, mutta nyt täytyy sitten ruveta ihan karttaa tsekkaamaan. Ja se melkein voi olla, että mä oon tässä nyt taas jo vartin pilkkinyt aivan tyhjää, että mulla ei nyt ahvenkairaakaan mukana, se on autossa se ahvenkaira, niin en mä rupea pilkkireikiäkään enempää kairailla. Et se voi olla, että mä nyt ihan oikeesti niin pakkaan kamat ja lähdetään kattoo jotain toista paikkaa vielä. Mä en halua, siis tää on niin nöyryytys. Mä en kestä kolminkertaista nöyryytystä peräkkäin. Noniin. Nyt ollaan ihan uusissa ulottuvuuksissa. Mä kävin pari paikkaa kattoo tuossa. Kumpaakaan en päässyt, että toiseen olisin päässyt, mutta mä en uskaltanut mennä, kun siinä oli virtavesi ja, tai semmoinen virtaava salmi. Ja se oli aivan sula.
niin mä katsoin vaan, että ei hitsi, että joku siellä oli pilkillä, mutta mä katsoin, että en kyllä lähde tonne kikkailemaan. Niin tota, ollaan nyt sitten ihan uudessa paikassa. Mä en ole ikinä täällä käynyt edes pilkillä. Tää on nyt viimeinen oljenkorsi, ihan siis suoraan sanotaan, että jos tästä ei tule kalaa, niin mä nostan kyllä kädet pystyyn, että en vaan, siis mä en pysty enempää nyt tässä kohtaa tekemään, että mä en voi niinku kalaksi itseäni taikoa, että mut joo, mä laitoin nyt tohon muutaman setin pyyntiin. Tässä on vettä jokunen metri. Vähän syvempää löydettiin nytte. Ja pilkitään samalla. Kun ei muutakaan tekemistä ole, niin no, katsotaan toi syvyys. Tässä on aika syvää. No, aika vaikea täällä pilkkisetillä nyt se todeta, mutta no, metri. Olisiko siinä kaksi? Siinä ehkä kolme. Siinä on semmonen 4 metriä, siitä tuli pilkki. 4,5 ehkä. Et tää voi olla semmonen vähän kirkkaampaa vettä ja tällä ei vähän enempi syvyyttä, niin tää voi olla nyt se avainratkaisu, mut mä nyt niinku keskityin oikeastaan siihen, että mä laitoin lahnaa nyt tähän, että tää on vähän niinku all in, kaikki tai ei mitään nyt, että isot lahnat vedessä, yksi ahven ja pidetään peukut pystyssä, että kohta kilahtaisi. Kello on vasta jotain, vaikka täällä nyt aurinko porotteleekin jo tuolta, niin ei se ole vasta kuin 9:30. Tää on yleensä ollut hyvää syöntiaikaa tämä, niin toivotaan parasta. Mulla on niinku tuolla 2 settiä, mä en tiedä niinku miten tänne, että tossa on niinku yksi ja sit siinä yläpuolella on toinen, ehkä näette, ja sit mulla on tuolla jossain on sitten kolmas ja pari on, no ihan tossa noin on yksi sitten ja sit on tässä mun selän takana vielä yksi, että 3 lahnaa. Ja sitten 2 ahventa. Mutta mitään ei tapahdu. Ei niin mitään. Unelmien kalapaikat ja all in. Ei kyllä nyt oikein kannattanut tällä kertaa. Ei tärppiä. Jumakota 3 reissua peräkkäin. Ja saalina 0. Sitä lääkärikin vaan välillä ihmettelee, että miten se voi olla 0. Mut joo, en tiedä. Siis nyt vakavaa. Siis en jaksa sinänsä valittaa siitä. Pirun hauskaa hommaahan toi on, vaikkei mitään tapahdukaan, kun voi makkaroita paistella ja olla siellä jäillä. Mutta kyllä tästä niin kuin jotain taas opittiin ensi kauteen. Sitten kyllähän nuo jäät vielä kestäis, mutta tai en tiedä kestäisikö nää siinä vaiheessa, kun tämä video tulee ulos, mutta nyt on kuitenkin karutotuus se, että kun aika rajallista, niin mä en enää nyt lähde tuonne jäille juoksemaan, vaan mä rupean nyt valmistautumaan avovesikauteen. Ja siihen liittyy tämä, mitä tässä mun edessäni on. Tästä tulee seuraava video. Tässä on mun kaikki vieheet. Siis aivan kaikki kalastusvieheet. Lukunottamatta pilkkejä. Mutta niin kuin muuten on, joitain on silleen siellä sun täällä sitten vielä yksittäisiä, mutta niin kuin rasiat tämmöiset, niin ne on tässä. Ja tästä lähtee niin kuin sitten tämän perkuun. Mä teen tämmöisen videon, että mä esittelen kaikki vieheet. Mä oon, en ole 10 vuoteen tehnyt sellaista, tai itse asiassa en ole koskaan tehnyt sellaista, mutta silloin 10 vuotta sitten, kun aloittelin näitä hommia täällä kanavalla, niin tein vähän sen tyyppisiä videoita, että esittelin vieheitä, niin mä ajattelin, että nyt voisi olla hyvä hetki. Tehdään vähän semmoinen ASMR-henkinen, vähän erilainen video. Mutta semmoista olisi luvassa seuraavaksi. Täytyy jotenkin nopeasti ne käydä läpi, koska niitä on niin paljon, että ei mitenkään ehdi jokaisesta tarinaa kertoa näitä satoja. Mutta mun täytyy vähän miettiä, että miten mä sen saan tässä tehtyä tässä tilassa. Mutta joo, joka tapauksessa se siitä. Mä rupean valmistelemaan nyt seuraavaa videoa varten tässä setupia, niin kiitos kattelusta. Ja en muista kyselinkö jo aiemmin, mutta jos oot käynyt täkykalastaa tänä talvena tai tässä kuluneena talvena tai ylipäätänsäkin, niin laita ihmeessä alle kommenttia, että millaisia saaleita sä oot saanut. Ois kiva kuulla, että
onko samanlaisia kokemuksia vai onko tullut parempia saaliita kuin mitä mulla oli. Mutta joo, se siitä. Hei, kiitos kattelusta. Nähdään taas ensi videon parissa näiden vieheiden kanssa. Niin palaillaan, jatketaan siitä. Se on moro.